No niin, joo. Siis palataan asiaan. Niin dekkarissa on todella, niin siis se jännitteen säilyttäminen on kaikista tärkeintä. Se, että saa koukutettua lukijan heti niin kuin kättelyssä ja saa kasvatettua jännityksen, että se kantaa loppuun saakka. Mutta onko se vaikeampaa tai helpompaa kuin jonkun muun kirjan kirjoittaminen, en mä pysty sanomaan. No miten sitä rakennetaan niin, että se säilyy siellä, että muistaa nyt sitten ne kaikki, että ketä on käsitellyt ja selviääkö se, kuka on ylipäätään se murhaaja, ei vaikea niitä aina olekaan. Niin heti alkumetreillä vai paljastuu kirjailijallekin? No suoraan sanoen, niin joskus joutuu paimentamaan itseään niin kuin takaisinpäin, että muista nyt, että kirjoita dekkaria, koska mulla on ainakin taipumus kiintyä niin paljon henkilöihin ja varsinkin reppanoihin, että sitä on hirveän vaikea selittää, että siis silloin kun mä rupean kirjoittamaan, niin mä kehittelen. Mä tiedän tietysti niin kuin juonen noin suurin piirtein, mä tiedän alun ja mä tiedän lopun, mutta mä en tiedä välttämättä, niin kuin, että mitä siinä välissä tapahtuu. Mä tiedän, loppu on hirveän tärkeä sen takia, että tietää niin kuin, mitä kohti menee. Ja sen takia esimerkiksi mä kirjoitan usein viimeisen lauseen valmiiksi. Niin se on varsinkin silloin, kun kirjoittamisessa tulee epätoivon hetkiä, niin mulla on se viimeinen lause ja mä ajattelin, että mä menen sitä kohti, niin se tuntuu niin kuin helpottavalta ja se jollakin tavalla se koukuttaa ja niin kuin houkuttelee luokseen, mutta sitten siinä kun aloittaa kirjoittamisen, niin mulla käy joka kerta sillä tavalla, että mä vein vaan 340 ensimmäistä liuskaa ja tuntuu, että ei tästä kerta kaikkiaan tule mitään. Että mä en saa henkeä näihin ihmisiä, mä en saa tarinaa elämään eikä mitään, mutta sitten jossakin 340 liuskan, mä ajattelen liuskoina edelleen vaikka tietysti niin kirjoitan tietokoneella, niin 340 liuskan kohdalla niin melkein kuulee päässä niin kuin napsahduksen ja sitten tarina alkaa toimia ja silloin ne henkilöt alkaa elää. Ja niille tulee, miten se nyt sanoisi, niille tulee niin kuin luitten ympärille lihaa ja nahkaa. Ja mä rupean seurustelemaan niiden kanssa.